Ja tämänkertainen tiivistelmä koskee Neuvostoliiton historiaa vuosina 1917–39, eli siis Neuvostoliiton synnystä sinne toisen maailmansodan alkuun saakka. Ja tässä nyt käsitellään oikeastaan niin kuin kahta eri osa-aluetta, eli sitä poliittista kehitystä, että sitten myöskin tätä taloudellista kehitystä. Ja jos ensimmäisenä katsotaan sitä poliittista kehitystä, niin jos vuodesta 17 lähdetään liikkeelle, niin silloin Neuvostoliitto tai sen esimuoto tai alkumuoto syntyy lokakuun vallankumouksessa, eli 1917 kommunistit kaappasivat vallan Leninin johdolla. Silloin ei puhuttu vielä Neuvostoliitosta, mutta käytetään sitä nyt tässä tiivistelmässä noin niin kuin selkeyden vuoksi. Puhuttiin punaisesta Venäjästä tai sitten virallisemmin niin kuin Neuvosto-Venäjästä. Ja sitten se muuttui Neuvostoliitoksi myöhemmin. No, joka tapauksessa heti kun se vallankumous siinä oli loppuvuodesta 17, niin Venäjällä syttyi sisällissota oikeastaan saman tien. Ja sitä kesti aina vuoteen 1922 saakka, että vasta siinä vaiheessa sitten punaiset sai lopullisesti haltuunsa koko Neuvostoliiton alueen. Tämä on hyvin semmoinen monipuolinen ja monimutkainen tapahtuma, jossa on toisaalta punaiset venäläiset, eli nämä kommunistit ja heidän liittolaisensa, erilaisia sosialisteja, anarkisteja ja muita tämmöisiä vasemmistoryhmittymiä tai tämmöisiä radikaaleja vallankumouksellisia ryhmittymiä. Ja sitten toisella puolella on valkoiset venäläiset, jotka nyt voitaisiin hyvin väljästi niputtaa tämmöiseksi kommunistien tai punaisten vastustajiksi. Mutta nämä valkoiset, tai sen enempää ne punaiset kuin valkoisetkaan, ei ollut ihan täysin yhtenäinen joukko, ja ne molemmat jonkun verran nahisteli myöskin keskenään. Sitten tähän liittyy olennaisesti tämä Venäjän imperiumin hajoaminen, eli esimerkiksi Suomen sisällissota on tietyllä lailla osa tätä Venäjän sisällissotaa, vaikka punaisilla venäläisillä tai Neuvosto-Venäjällä ei ollutkaan mahdollisuuksia lähettää joukkoja isommassa mittakaavassa tänne Suomeen, niin kuitenkin se liittyy siihen. Sitten myöskin suomalaiset osallistu tähän Venäjän sisällissotaan toiselta heimosodissa, eli he hyökkäsivät siellä pohjoisessa, korjaan siis itärajan yli Lapin alueella pohjoisessa ja sitten Karjalassa etelämpänä. Kuitenkaan sitten Karjalan kannaksella ei hyökätty Pietarin kimppuun, vaikka valkoiset kenraalit näin pyysivätkin ja Mannerheiminkin tavoitteena tämä oli. Mutta sitten se kariutui siihen, että valkoiset kenraalit ei kuitenkaan sitten luvannut niin kuin tunnustaa Suomen itsenäisyyttä. Eli lähtökohtaisesti niin kuin nämä valkoiset oli sitä mieltä, että suomalaisten pitää auttaa kukistamaan ne punaiset siellä Pietarissa, mutta sitten kuitenkaan suomalaiset ei siitä vastineeksi saa muuta kuin sen saman autonomian kuin keisarivallan aikaan. Ja sitten tietysti suomalaiset arvasi, että samalla tavalla kuin keisarivallan loppuvaiheessa, niin sitä olisi sitten hyvin äkkiä ruvettu supistamaan sitä autonomiaa. No sitten Baltian maat itsenäistyi, Puolan valtio oli muodostettu, puna-armeijan joukkoja taisteli niin kuin sekä sillä Baltian alueella että myöskin Puolassa. Puolalaiset ajoi ne pois ja miehittikin osan sitten tästä Venäjän alueesta ja myöskin Liettuasta. No sitten siellä on englantilaisia, ranskalaisia, japanilaisia, USA-laisia joukkoja ja onpa siellä vielä tuo tsekkilegionakin, joka oli muodostettu noista Itävalta-Unkarin armeijassa palvelleista tsekeistä, jotka oli jäänyt Venäjän sotavangiksi. Joka tapauksessa tämä on niin kuin hyvin monimutkainen ja sinänsä mielenkiintoinen, mutta ehkä niin kuin tässä jätetään vain niin kuin maininnan tasolle, että sekava ja verinen sisällissota päättyy sitten 22 ja punaiset voittaa sen noin niin kuin lyhyesti sanottuna. Ja voitaisiin sanoa, että nimenomaan kommunistit, että silloin sodan aikana he sitten saavutti niin kuin selkeän ylivoiman tai etulyöntiaseman verrattuna kaikkiin muihin näihin sosialistisiin ja kommunistisiin ryhmiin. Ja nämä bolshevikit Leninin johdolla sitten niin kuin
vakiinnuttivat sen vallan siellä Neuvostoliitossa itselleen. Ja tosiaan vuonna 1922 sitten se Neuvostoliitto lopulta muodostettiin, että siihen asti niin kuin Suomessakin puhuttiin Neuvosto-Venäjästä, mutta sitten se nimi muutettiin Neuvostoliitoksi, tai siis mikä sosialististen kansantasavaltojen liitto se nyt olikaan, mutta kuitenkin. Ja vuoteen 1924 asti niin kuin Lenin oli virallisesti johdossa, ja sitten kun hän kuoli, niin Stalinista tuli, Josef Stalin nousi sitten Neuvostoliiton johtoon. Että tosiasiassa Lenin ei ollut johtanut Neuvostoliittoa enää viimeisinä vuosina, että ensinnäkin hänet yritettiin salamurhata jo vuonna 1918, ja hän haavoittui hyvin pahasti tässä salamurhassa, ja sitten hän sai sitten pari vuotta myöhemmin vakavan sydänkohtauksen ja oli tässä vaiheessa sitten hyvin sairas ja joutui niin kuin pitämään pitkiä aikoja tämmöistä sairaslomaa, ja sitten sai aivohalvauksen ja loppujen lopuksi kuoli sitten pyörätuolissa aika heikossa kunnossa tämmöisen aivojen valtimoiden kovettumatautiin. Ja siinä viimeisinä vuosina tosiasiassa tämä hänen lähipiirinsä tai nämä niin kuin muut kommunistijohtajat käytti sitä valtaa. Mutta että siellä, niin kauan kuin Lenin oli elossa, niin siihen tilalle ei tullut ketään tämmöistä yksinvaltiasta, vaan että se valta oli niin kuin jaettu tämmöiselle kollektiiville, että siinä oli niin kuin useampi vallankäyttäjä. Mutta sitten kun Lenin oli kuollut, niin Stalin nousi pikkuhiljaa Neuvostoliiton johtajaksi. Tässä auttoi se, että hän luki tämmöisen Leninin testamentin, jossa Stalin niin kuin kertoi kommunistiselle puolueelle, että Leninin viimeinen tahto on se, että Stalin rupesi niin kuin johtamaan sitä Neuvostoliittoa. Ja tosiasiassa sitten myöhemmin, kun se testamentti, muutkin kuin Stalin pääsi lukemaan sitä, niin kävi ilmi, että siinä itse asiassa varoitettiin nimenomaan sitä Stalinista. Ja ylipäänsä aika monessa yhteydessä Lenin sanoi, että Stalin ei ole sopiva Neuvostoliiton johtajaksi. Mutta joka tapauksessa sitten Stalin siihen johtoon nousi ja sitten hyvin pian hän niin kuin rupesi eliminoimaan, eli poistamaan sieltä näitä kilpailijoitaan tai semmoisia, joiden pelkäs nousevan kilpailijaksi. Ja sitten lopulta siinä viimeistään niin kuin 20-luvun lopulla, 30-luvun alussa, niin Stalin oli kiistaton diktaattori, yksinvaltias täällä Neuvostoliitossa. No sitten jos katsotaan tämmöistä taloudellista kehitystä, niin siinä alkuvaiheessa, silloin sisällissodan aikana, oli tämmöinen sosialisoimisohjelma, eli niin sanottu sotakommunismi. Ja siinä niin kuin tavoitteena oli parhaaseen sosialismin tyyliin tämmöinen yksityisomistuksen poistaminen, eli että valtio omistaisi kaiken. Maaomaisuus, liikenne, pankit, teollisuus, nämä otettiin valtion haltuun, kun ne oli ollut yksityisessä omistuksessa, niin nyt sitten neuvostovaltio omisti ne. Ja tästä oli tuloksena sitten ihan totaalinen epäonnistuminen. Se talous meni aivan kuralle ja sitten pahimpana seurauksena oli tämmöinen nälänhätä etenkin kaupungeissa. Esimerkiksi pankkien kansallistaminen tai valtion haltuun ottaminen tarkoitti sitä, että rahaliikenne niin kuin, tai tämmöinen rahatalous lakkasi olemasta kokonaan, ja sitten kun raha ei liikkunut, niin silloin vaikka nämä talonpojat tuotti viljaa ja muita elintarvikkeita sillä maaseudulla, kun he oli saanut nyt sen maan niin kuin valtiolta itselleen viljeltäväksi eikä enää minkään linnanherran laskuun tai kartanonomistajan laskuun, niin se ruoka ei liikkunut sitten kaupunkeihin, koska kaupunkilaiset ei pystynyt niin kuin maksamaan sitä mitään, niin silloin ne talonpojat ei sitten kuuli myynyt sitä viljaa, kun kukaan ei pystynyt ostamaan. Ja sitten tästä taas seurasi se, että sit kommunistit yksinkertaisesti pisti sotilasosastot liikkeelle ja se vilja otettiin tai se ruoka otettiin talonpojilta väkisin.
jolloin se sitten se maataloustuotantokin meni sekaisin. Ja tässä vaiheessa nähtiin sitten ihan avointa nälkää ja voin sanoa, että miljoonia ihmisiä kuoli siinä sisällissodassa ja aika iso osa just tähän nälkään tai oikeastaan paremminkin tauteihin, jotka sitten seurasi sitä nälänhätää. Ja nyt sitten Lenin oli tässä vaiheessa kuitenkin vielä sen verran tolopilla ja sen verran tajuissaan, että hänkin niin kuin tajusi sen, että se tämmöinen tiukka sosialisointiohjelma, nopea sosialisointiohjelma, että se on niin kuin epäonnistunut. Ja otettiin käyttöön tämmöinen NEP, eli uusi talouspolitiikka, Novaja Ekonomiska, ja politiikka taitaa suurin piirtein venäjäksi olla. Ja tässä niin kuin sallittiin semmoinen pienimuotoinen yksityisyrittäjyys. Lenin käytti tämmöistä ilmaisua, että otetaan askel taaksepäin, että voidaan ottaa kaksi eteenpäin. Ja nyt kun ihmiset sai niin kun kuitenkin perustaa semmoisia pieniä liikkeitä ja käydä sillä pienimuotoisesti keskenään kauppaa, niin tämä tarkoitti sitä, että nyt sitten se niin kun talous alkoi taas toimia. Ja kun se talous alkoi toimia, ihmiset pystyivät ostamaan ja myymään tavaroita vähän vapaammin, niin sitten myöskin se ruoka alkoi liikkumaan ja sitten nälänhätä lakkasi. Tietysti tämä liittyy siihen, että se sisällissota alkoi tuossa vaiheessa olla myöskin ohi. Mutta niin kuin kuitenkin sitä on niin kuin tämmöisiä kuvauksia, että suunnilleen niin kuin ihmeen kaltaisesti niin se ruoka yhtäkkiä alkoi virtaamaan niihin kaupunkeihin, kun tämä niin kuin alkoi. Että kun ihmiset tosiaan pystyivät rahalla ostamaan sitä ruokaa, niin silloin ne maanviljelijät sitä heille möivät. No, tätä kesti semmoinen 6-7 vuotta sinne suunnilleen 1927 vuoteen saakka. Ja tästä on niin kuin semmoisia niin kuin myöhemmin sitten ihmiset, jotka oli kokenut sen Neuvostoliiton alkuvaiheen, niin aika monet muisteli tätä semmoisena niin kuin hyvänä aikana ja semmoisena onneaikana, että silloin oltiin niin kuin aika lähellä sitä, mitä oli ollut tsaarin Venäjällä, mutta että sitten poliittiset olot oli vapaammat, että ihmisillä oli niin kuin vaikutusmahdollisuutta huomattavasti enemmän. Tosin se oli osittain näennäistä tietenkin, kun kommunistithan asioista viime kädessä päättivät, mutta niin kuin kuitenkin. No sitten alkoi, nyt niin kuin Stalinilla kesti suunnilleen tuonne vuoteen 27-28, että hän sai niin kuin vakiinnutettua sen valtansa, että tässä vaiheessa hän niin kuin pelasi niitä kilpailijoitaan pois pelistä, osa suorastaan tapettiin ja osa vangittiin ja osa pakotettiin lähtemään maanpakoon, niin kuin kaikkein kuuluisimpana Lev Trotski, joka sitten tapettiin myöhemmin Meksikossa, mutta no joo. No niin, joka tapauksessa sitten kun se Stalinin valta oli riittävän vahva, tai hän tunsi sen riittävän vahvaksi, niin hän aloitti uuden kauden Neuvostoliitossa ja syntyi tämmöiset 5-vuotissuunnitelmat, joista ensimmäinen alkoi vuonna 1928. Ja tässä ensimmäisessä 5-vuotissuunnitelmassa tavoitteena oli raskaan teollisuuden kehittäminen. Eli nyt Neuvostoliiton oli tarkoitus muuttua tämmöisestä maailman takapajulasta ja voisi sanoa, että tietyllä lailla niin kuin suorastaan kehitysmaan asteella olevasta valtioksi niin kuin maailman johtavaksi teollisuusvaltioksi. Ja aloitettiin valtavia urakoita, joissa tarkoituksena oli niin kuin suurilla projekteilla rakennettiin isoja pitkiä rautateitä, sähköstettiin Neuvostoliittoa, joka oli kyllä ollut jo Leninin tavoitteena, mutta nyt sitä niin kuin vielä lisättiin. Rakennettiin valtavia voimalaitoksia, isoja tehdaskomplekseja, etenkin sinne Siberia-alueelle tai Urali-alueelle. Ja tavoitteena oli tosiaan luoda tämmöinen raskas teollisuus, eli niin kuin tehdä traktoreita ja autoja ja vetureita ja panssarivaunuja ja tykkejä ja lentokoneita ja kaikkea muuta semmoista isoa ja mahtavaa, joka niin kuin nostaisi sen Neuvostoliiton uuteen kukoistukseen. Ja tietyllä lailla voidaan niin kuin sanoa, että tässä oli sitten tavoitteena myöskin se, että saadaan luotua mahdollisimman vahva armeija. Toisaalta, että voidaan puolustautua länsimaita vastaan, koska silloin sisällissodan aika oli nähty, että ne saattaa hyökätä sinne Neuvostoliittoon tai on valmiita hyökkäämään Neuvostoliittoon. Mutta sitten myöskin se, että voidaan sitten myöhemmässä vaiheessa levittää vallankumousta kaikkiin muihin maihin. Että kun muissa maissa ollaan niin tyhmiä, ettei älytä tehdä sitä vallankumousta itse, niin sitten puna-armeija tulee ja auttaa siinä, niin sillä saadaan se vallankumous kaikkiin maailman maihin.
Ja sitten vielä osana tätä oli tämmöinen maatalouden pakkokollektivisointi, eli nyt se maatalous otettiin valtionhaltuun. Kun alkuvaiheessa se maanomistus lakkasi tai oikeastaan kaikki maa siirtyi valtiolle, niin ne talonpojat sai jäädä niille omille tiloilleen kuitenkin viljelemään niitä ja ikään kuin valtionmaalla saivat asua ja elellä ja viljellä parhaalla mahdollisella tavalla sitä omaa maaplänttiä. Mutta nyt se loppu, kaikki pientilat lakkautettiin ja maanviljelijät pakotettiin muuttamaan sellaisille suurille tiloille, jossa ne yhdessä viljelee sitä maata, joka aikaisemmin oli niin kuin jaettu heille niin kuin kommunistit oli luvannut. Ja taas ne talonpojat suuttu, maanviljelijät suuttu ja hyvin monet kieltäytyi muuttamasta. Ne mieluummin tuhosi omat maatilansa ja sen tuotantonsa ja pakenivat mettään kuin se, että ne olisi vapaaehtoisesti lähtenyt niihin kolhoseihin ja sovhoseihin. Ja taas se armeija lähetettiin sinne maaseudulle ja siellä nähtiin hyvin verinen näytelmä ja seurasi ankara nälänhätä, kun ne kolhoosien toimintaa niin kuin käynnistettiin ja ne vanhat tilat ei tuottanut sillä aikaa mitään. Ja tosiaan sitä viljaa tai niitä viljelyksiä hävitettiinkin siellä sekä talonpoikien että sotilaiden toimesta ja miljoonia ihmisiä kuoli taas nälkään. Ihan varmuutta siitä ei ole, että paljonko niitä kuoli, mutta huomattavan paljon. Mutta sitten kun tämä päättyi, niin tätä kesti semmoisen sinne suunnilleen 30-luvun puoliväliin, jonnekin 33-34 vuosiin saakka. Ja sen jälkeen se maatalous oli pakotettu näihin suuriin tiloihin, mutta lopputulos oli se, että se maatalouden tuotanto putosi huomattavasti. Ja Neuvostoliitto ei päässyt sitten enää samalle tasolle siinä viljan tuotannossa esimerkiksi tai maataloustuotannossa, missä se oli ollut ennen sitä vallankumousta silloin tsaarivallan aikaan. Tämä oli niin kuin hyvin tehotonta. Mutta se teollistamisprojekti onnistui, tuo maatalouden kollektivisointi ei niinkään. Ja tässäpä oli tämä tiivistelmä.